Moi, minun nimi on Wishi. Minä olen ohjelmistokehittäjä ja asun nyt Helsingissä. Minä muutin Suomeen noin 2 vuotta sitten vaimoni kanssa. Ennen asuin Kiinassa ja työskentelin ohjelmistokehittäjänä 7 vuotta. Viimeisen vuoden aikana olen opiskellut suomea Springhouseissa ja nyt minulla on B1 taso. Haluaa käyttää suomea töissä. Puhuu myös hyvin englantia. Mulla on vahva tekniikataitoa. Olen tehnyt töitä full stack-kehittäjänä. Backend-puolella osaa hyvin Java, Spring Boot ja Node.js. Frontendissa osaa Reactia, Vueta ja JavaScriptia. Myös Linux, SQL-jakeet on mulle tuttuja työkaluja. Hain tähän koulutukseen, koska haluaa oppia Pythonia. Tietää, että Python on nykyään tosi tärkeä kieli, esimerkiksi tekoälyssä ja robotiikassa. Olen myös tosi kiinnostunut oppimaan Microsoft Azure pilvipalveluista, koska pilviosaaminen on nykyään valtamatonta. Koska mulla on jo paljon koodauskokemusta, uskon, että opin Pythonin tosi nopeasti. Tämä koulutus on mulle täydellinen, koska haluaa oppia IT-alan sanastoa suomeksi ja haluaa palata mun kielitaitoa eteenpäin. Minä voin hakea työharjoitteluun. Se on mulle mahdollisuus verkostoitua, näyttää osaamista ja löytää työpaikka Suomesta. Olen ahkerilla, tulen hyvin toimeen muiden kanssa ja olen tosi motivoitunut. Toivottavasti nähdään kuulesilla. Kiitos, moikka!